Terve ja tervetuloa laskentatoimien rahoituksen miniluennolle. Käydään tässä pätkässä läpi vähän sitä mitä laskentatoimia rahoitus ylipäätään on, ja erityisesti otetaan tässä yksi pikkuinen esimerkki tuosta laskentatoimen maailmasta. Eli laskentatoimien rahoitus ylipäätään, jos laskentatoimia tarkastellaan, on oppi ja tieteen ala, joka tuottaa tietoa ja tarkastelun välineitä siihen, että me voidaan tietää, miten yrityksellä menee. Eli selvityksen siitä, että mikä yrityksen kannattavuus on, kuinka niin sanotusti vakavarainen yritys on, kuinka paljon sillä on varoja, kuinka paljon sillä on velkoja, mutta myöskin tuottaa tietoa sitten yrityksen johdolle siitä, että mikä on vaikka tuotteiden kustannus, investointien vertailu, mitä me kohta tarkastellaan vähän enemmän, ja myöskin tuo rahoituksen puoli sitten tietoista rahoittamismalleista, rahoittamismahdollisuuksista, rahoitustilanteesta, joka yrityksellä on vaikka nyt niitä investointeja varten. Mennään tosiaan kohta tarkastelemaan vielä yhtä keskeistä asiaa, silleen tehdään pintaraapasu siihen. Mun nimi on Lauri Nieminen, kauppatieteiden maisteri koulutukseltani ja olen tämän laskentatoimen ja rahoituksen puolta myöskin opettanut reilun 10 vuotta. Mutta hei, käydään vähän katsomassa, mitä niin kuin tuleman pitää. Eli mä ajattelin, että on yksi tämmöinen asia, joka usein on pääsykokeissa ollut, eli investointi, ja otetaan siitä myöskin sen jälkeen yksi tyypillinen pääsykoetehtävä, mitä asioita tästä sitten on testattu. No mikä ylipäätään niin kuin investointi on, mitä investoinnilla tarkoitetaan, niin investointi on tavallaan puhekielessä jo paljastaa paljon, että investointi on tavallaan joku asia, joka tehdään, jonka eteen uhrataan tavallaan nyt voimavaroja ja toivotaan, että se tuottaa meille sitten jotain hyvää tulevaisuudessa. Tavallaan vaikka koulutuskin on henkilökohtainen investointi, että pidättäytyy menemästä töihin, menee yliopistoon opiskelemaan. Toki jää siinä tilanteessa 5 vuotta rahat tienaavatta, mitä työnteosta voisi saada, mutta toisaalta saa sitten oppia, joka mahdollistaa sen, että tulevaisuudessa tulee se palkkio, eli pikkusen mielekkäämpiä työtehtäviä ja pikkusen korkeampi palkka kuin yliopistokoulutuksen väliin jättämiselle tulee. Ja sama asia tämä on myöskin yrityksissä. Yrityksillä investoinnit liittyy siihen, että rakennuttaa tai ostaa vaikka koneen tai itselleen tehtaan tai jotain tämän kaltaista asiaa. Hyvin laajasti ajateltuna asioita, joihin uhrataan rahaa nyt ja niiden odotetaan tuottavan tulevaisuudessa sitä rahaa sitten. Eli tulevaisuuden tuotot on niin isot, että ne kuittaa sen rahanmenon ja vaivan näyn tällä hetkellä. No mikä investoinneissa on hirvittävän mielenkiinnosta on se, että investoinneissa on tavallaan, jos mietit vaikka, että yritys rakentaa itselleen tehtaan jonkun tuotteen tuotantoa varten, vaikka paperitehtaan ja ajattelee tuottavan siellä jotain erikoiskartonkia tai jotain tämmöistä, niin tämä ongelmahan on totta kai siinä, että se rahan meno on niin kuin about varmaa. Eli jos sä päät rakentaa tehtaan, niin se rahan meno tulee, ei siitä ole enää epäilystäkään. Mutta toisaalta, mikä on erittäin epäselvää, on se, että saako sitä rahaa yhtä paljon takaisin tulevaisuudessa. Eli jos sillä lähdetään tuottamaan vaikka jotain erikoiskartonkeja tai mitä tahansa tuotetta sillä tehtaalla, se on niin kuin rakennettu sitä varten. Niin voidaanko me olla varmoja, että se tuote on riittävän pitkään menestyksekäs, jotta me saadaan sen tuotteen myymisellä niin paljon rahaa, että se tehtaaseen mennyt raha saadaan takaisin ja totta kai tarkoituksena on saada vielä enemmänkin kuin pelkästään takaisin. Tämä on se hankaluus. Eli tässä on tämmöinen ajallinen ongelma selkeästi olemassa. Eli epävarmuuksia, mitä tuohon on myöskin listannut tuohon meille näkyviin, niin mitä investointiin liittyy, niin tietysti jo siihen rakentamisvaiheeseen, kun se rakentamispäätös tehdään, niin yksi haastehan on se, että pitääkö se rakennusbudjetti, varsinkin tämmöisessä niin kuin monimutkaisessa rakennus- ja investointikohteissa, niin kuin jos äärimmillään ajatellaan jotain ydinvoimalaa tai jotain metroa tai jotain tämmöistä, niin rakennusbudjeteissa on aina se vaara, ja usein näyttää toteutuvan, että se budjetti ylitetään. Ja tämä tietysti tekee jo hankaluuksia siihen, että tuleeko sitä hankkeesta sitten riittävän kannattava, saako ne tulevaisuuden rahat kuitattua ne nyt menevät rahat. Sitten haaste on se, että kuinka pitkään sitä tehdasta voidaan käyttää. Eli tavallaan mikä on sen tehtaan käyttöikä.
Jos ajatellaan, että siellä tehdään jotain tuotetta, niin kuinka pitkään sillä voidaan tehdä tuotetta? Totta kai jonkinnäköinen arvio siitä tehdään, että miten pitkään sitä tehdasta voidaan käyttää, mutta se arvio on aina arvio. Totta kai tehdään paras arvio, mutta sekin voi mennä pieleen. Joko sitä tehdas ei kestä sitä käyttöön niin pitkään kuin ajateltiin, että se käyttää 20 vuotta, mutta se ei olekaan käyttökelpoinen kuin 15 vuotta. Joko se tehdas ei kestä tai sitten sen tekniikka vanhentuu niin paljon, että sitä ei kannata taloudellisesti kannattavasti enää käyttää. Elikkä ongelma on tietysti, kuinka pitkään sitä tehdasta voidaan käyttää, kuinka pitkään se pystyy takoon meidän tuotteita, jotka tuottaa rahaa, mutta tietysti ongelma on myöskin itse tuotteet. Eli miten suuret on niin sanotut nettotuotot? Nettotuotoilla viitataan siihen, että kun se tehdas saadaan pyörimään ja niitä tuotteita lähdetään sitten tuottamaan. Niin kun niitä tuotteita tuotetaan, ne tuotteet myydään johonkin hintaan, ja niiden tuotteiden tuottaminen aiheuttaa niin sanottuja juoksevia kustannuksia, vaikka jostain matkapuhelimen rakentamisesta, ihan sen rakentamiseen liittyviä osia, mitä tarvitaan matkapuhelimeen, työvoimaa, mitä tarvitaan siihen, kuljettamista markkinoille ja niin edespäin. Eli tarkastellaan siinä tilanteessa, millä hinnalla ne tehtaassa tuotetut tuotteet myydään, kuinka paljon ne tehtaassa tehtävien tuotteiden niin kuin tuottamiskustannus on. Ja katsotaan sitä myyntimäärää totta kai. Eli suuri mysteerihän tietysti aina on se näissä investoinneissa, että miten suureksi ne nettotuotot kasvaa. Eli kuinka paljon voidaan ajatella, että me saadaan tuotteista, jota tuotetaan, niin hintaa, kun se myydään markkinoille. Kuinka paljon sen tuotantokustannus on. Ja toisaalta saadaan selville myöskin tuo, kuinka paljon tuottoa tulee per tuote, niin totta kai me täytyy olla kiinnostuneita myöskin siitä, että kuinka paljon kappalemääräisesti tämä tehdas pystyy tuottaa ja markkinoilta tuotteita saadaan menemään. Ja tässähän tämä probleema tosiaan on, että nämä päätökset voi mennä tavallaan, että nettotuottoja halutaan saada ensimmäisenä vuotena, kun tehdas valmistuu, toisena vuotena, mutta pahimmillaan jopa niin kuin 20 vuoden päästä. Ja 20 vuoden päähän ennustaminen on tietysti ihan niin kuin huiman vaikeaa ja jopa huima epävarmaa. Joten investointi on siinä mielessä erittäin mielenkiintoinen tarkastelukohde, että siihen liittyy valtava määrä epävarmuutta, pitää olla valtavan tarkkana laskelmissa, pyrkii tekemään parhaat laskelmat ja silti se voi mennä pieleen, se asia. Mutta se ei tietenkään tarkoita sitä, etteikö sitä investointilaskentaa kannata tehdä hyvin, koska jos niitä ei tee hyvin, niin sitten se epäonnistuminen on vielä todennäköisempää. Ja tietysti pieleen menneet investoinnit on yksi tämmöinen niin kuin asia, mikä saattaa kaataa jopa isojakin yrityksiä, eli näiden kanssa täytyy olla tarkkana, me ollaan tosi tärkeä asia äärellä. Jos me lähdetään tarkastelemaan sitä investointia, että kannattaako se investointi niin ylipäätään tehdä niiden tietojen perusteella, mitä meillä on sen investoinnin tekemiskustannuksista, ja toisaalta niistä tuotoista, mitä se tulevaisuudessa tuottaa, niin meillä on vähän erilaisia laskentatapoja siihen, että kannattaako se investointi ylipäätään tehdä, ja jos on monia vaihtoehtoisia investointeja sen tuotteen tekemisongelman ratkaisemista, mitä investoinnilla halutaan tehdä, niin mikä niistä kannattaa valita? Tutustaan niihin lyhyesti. Yksi tämmöinen kaikkein yksinkertaisin menetelmä on niin sanottu takaisinmaksuajan menetelmä. Eli kaikessa yksinkertaisuudessaan tämä toimii niin, että me katsotaan kuinka paljon se investoinnin tekeminen maksaa, kuinka paljon vaikka tehtaan rakentaminen maksaa. Eli olkoon se tässä esimerkissä nyt vaikka 100 000 euroa. Sitten ne nettotuotot, juoksevien tuottojen ja kulujen välinen erot, mitä äsken tarkasteltiin tuossa taululla, niin olkoon sitten niin, että ensimmäisenä vuotena tehtaan valmistumisen jälkeen tulee tuottoja 30 tonnia, niin kuin myöskin toisena vuotena. Sen jälkeen 3., 4., 5. vuotena 20 000 euroa per vuosi tulee rahaa yritykselle, ja sen jälkeen tätä investointikohdetta, sitä tehdasta ei voida enää käyttää. Tarkastelussa takaisinmaksujen menetelmässä yksinkertaisesti on katsoa se, että miten nopeasti tämä investointi maksaa itse takaisin. Eli tässä vastaus oli se, että 100 tonnia kun meni, niin kuinka monta vuotta joudutaan summaamaan yhteen ennen kuin saadaan 100 tonnia kasaan. No 30 tonnia plus 30 tonnia on 60 tonnia,
60 tonnia plus 20 tonnia on 80 tonnia, 80 tonnia plus 20 tonnia on 100 tonnia, eli vastaus, takaisinmaksuaika on 4 vuotta, 4 vuodessa ne nettotuotot pystyy kuittaamaan tuon investoinnin hankintamenoja. Yritys niin sanotusti on omillaan tässä tilanteessa, plus tässä tilanteessa saa vielä tuon parikymmentä tonnia kivaa siihen sitten päälle. Ja vitsi on tietysti se, että tässä jos on useampia investointikohteita, eli tässä olisi vaikka vaihtoehto A ja vaihtoehto B, niin me valitaan niistä investointivaihtoehdoissa se, missä tuo takaisinmaksuaika on kaikkein lyhin. Tässä on 4 vuotta, jos on investointikohde, joka täyttää vastaavan tarpeen yrityksellä, joka maksaa sen 3 vuodesta takaisin, niin me ottaa se 3 vuodessa itse takaisin maksavat vaihtoehto käyttöön. Hirvittävän näppärä ja siinä mielessä toki myöskin äärimmäisen käytetty. Elikkä katsotaan vaan sitä takaisinmaksuaikaa, milloin nettotot kattaa sen hankintakustannuksen, se investoinnin tekokustannuksen. Mitä lyhyempi aika, sitä parempi. Ongelma on se, että tämä ei ota huomioon niin sanottua korkoa ja tämmöistä rahan aika-arvoajattelua, johon me kohta mennään tarkastelemaan vähän enemmän. Eli sitä, että ole 100 tonnille itse asiassa, mikä yritys laittoi kiinni tähän kohteeseen, niin sillä olisi voinut olla myöskin muita käyttötarkoituksia. Se olisi voinut vaikka lainata eteenpäin ja nauttia korkotuottoja ja sitä lainaa se jollekin, ja se maksaa sitä takaisin sitä rahaa plus siitä vielä korkoja. Me ei huomioitu tavallaan sitä vaihtoehtoa. Toisaalta tämä myöskin painottaa ensimmäisien vuosien tuottoja. Ja tämän huono puoli on siinä, että tavallaan jos me ajatellaan investointeja jossa peilataan vaikka tuo äskeisen. Tämä maksoi 4 vuodessa itse takaisin. Mutta jos meillä olisi vaihtoehto, joka maksaa itse 3 vuodessa takaisin, niin ongelmahan voi olla se, että jos se toinen investointi maksaa itse 3 vuodessa takaisin, mutta se ei sen jälkeen tuota mitään. Niin tämän logiikan perusteella, että mitä nopeammin maksaa itse takaisin, niin se sitä parempi, niin tavallaan me äärimmillään mentäisiin valitsemaan se investointi, mikä maksaa nopeammin takaisin, mutta tavallaan ei tuota sen jälkeen mitään. Eli äärimmillään vietyä ongelma on se, että se ei huomioi tavallaan, mitä tapahtuu sen ajan jälkeen, kun investointi on maksettu takaisin. Kuinka paljon sen jälkeen tulee rahaa, koska on sekin merkityksellistä. No tuohon aika-arvoon meillä on sitten yksi ratkaisu ja miten se otetaan huomioon, ja se on tämä nettonykyarvon menetelmä. Eli tässä nimenomaan lähdetäänkin nyt liikkeelle, mitä tuolla on kirjoitellut tuohon, on se, että tuo takaisinmaksujen menetelmän yksi ongelma on se, että se ei ota huomioon sitä rahan aika-arvoa. Ja se on sen takia tärkeää, niin kuin puhuin tuossa, että se rahalla on olemassa tavallaan myöskin se vaihtoehto, mihin se voisi laittaa. Sitä ei tarvitse välttämättä laittaa, jos ajatellaan yksinkertaisen vuoksi, että yritys rahoittaa se investoinnin omista kassavaroista, rahasta, mikä on kassassa, eli pankkitilille. Sillä olisi vaihtoehto myöskin lainata sen muualle, sitä ei välttämättä tarvitsisi investoida tähän tehtaaseen, mitä ajatellaan. Ja miten tämä rahan aika-arvo nyt liittyy ja minkälainen asia me tarvitaan tähän, niin me tarvitaan tämmöinen diskonttausjuttu. Eli lähtökohta on se, että tavallaan nimellisarvoltaan sama raha on arvokkaampi, mitä lähempänä nykyhetkeä se saadaan. Eli tämä voisi kärjistää sillä tavalla, että 100 seteli nyt saatuna tai 50 euron seteli nyt saatuna on arvokkaampi kuin vaikka 50 euron seteli ensi vuonna saatuna. Eli rahalla on olemassa aika-arvo. Mitä aikaisemmin rahaa saadaan, sitä parempi. Mihin tämä perustuu, eli miksi me diskontataan, niin käydään tuossa taululla se nopsaan läpi. Tämä on loppuviimeen aika helppo kuitenkin hahmottaa. Eli ajatellaanpa nyt, että joku on ammattimainen rahan lainaaja ja lainaa rahaa eteenpäin. Päästään sitä kautta kiinni tähän ajatukseen. Onko tälle henkilölle, joka lainaa rahaa eteenpäin työkseen, onko sille sama saada 100 seteli hetkellä 0, eli nyt, kun saada 100 seteli hetkellä 1, eli vuoden päästä? No vastaus on tietysti, että ei. Minkä takia se ei ole sama? No sen takia, koska jos se saa sen 100 setelin takaisin tällä hetkellä,
niin siinä tilanteessa se voi lainata se eteenpäin. Se lainaa 100 seteli eteenpäin. Ajatellaan vaikka, että meillä nyt olisi yksinkertainen 10% korkokanta tässä tilanteessa. Jos se lainaa sen rahan eteenpäin 10% korkokannalla, niin se raha muuttuu vuoden aikana 110 €, kun siihen tulee päälle se korkotuotto. Eli jos jollekin on lainannut rahaa, ja se henkilö sanoo, että mä voin maksaa sulle 100 seteli nyt tai 100 seteli vuoden päästä eikä puhuta korosta mitään, niin käytännössä siinä, että ottaa vastaan 100 sen vasta vuoden päästä, niin häviää rahaa, jos sitä rahaa on aikomuksella lainata eteenpäin. No miten tämä liittyy tähän meidän äskeiseen ajatteluun, tähän investointiin, on toki se, että myöskin yrityksellä on vastaava tilanne. Eli ei yrityskään voi ajatella, että tavallaan ne tulevaisuudessa tulevat rahat olisivat vertailukelpoisia siihen nykyhetken rahaan. Koska siinäkin tilanteessa yritykselläkin olisi mahdollisuus ollut laittaa se raha, jonka se käyttää siihen investointikohteen, vaikka tehtaan rakentamiseen, niin lainata se eteenpäin nauttia näitä korkotuottoja. Joten meidän täytyy tehdä sitä niin sanottua diskonttaamista. Meidän täytyy saattaa noita tulevaisuuden rahoja tuohon nykyarvoon, eli harjoittaa käytännössä niin sanottua käänteistä korkolaskentaa. Me käytetään tämmöistä diskonttaustekijää tässä. Tämän kaavan toki, jos olet tottunut eri tavalla pyörittelemään, niin voi pyöritellä eri tavallakin. Mutta tämä diskonttaustekijän käyttäminen erityisesti tuossa pääsykokeissa, missä on käytössä sitten tuo nelilaskin, niin on sitten ihan näppärä, kuten tulette kohta huomaamaan. Mutta tässä tilanteessa esimerkiksi me voidaan tämä homma ratkaista ja ottaa vielä esimerkki tästä niin, että mehän voidaan tehdä se diskonttaaminen, kun se on käänteistä korkolaskentaa, niin tästä tilanteesta toiseen suuntaan. Eli nyt me voidaan palauttaa tuo 110 €, se vuoden päästä tuleva raha, niin nykyhetken rahaksi diskonttaamalla se, eli tekemällä se käänteinen korkolaskenta, eli käyttäen sitä kaavaa, joka äsken vilahti tuolla taululla, eli tehdään sillä tavalla, että kerrotaan tuo 110 1 jaettuna, 1 plus korkokanta, joka on käytössä, joka tällä hetkellä on se 10, eli 0,1, ja korotetaan noitten summa, 1 plus koro, mikä on käytössä, niin summa, niin potenssiin kuluneet vuodet tästä investoinnin tekohetkestä tai tässä sitä vertailukohdasta, eli tässä tilanteessa korotettuna potenssiin 1. No kun me tuo ratkaistaan tuosta ja kerrotaan tuo diskonttaustekijällä tuo raha 110 €, niin siinä tilanteessahan me saadaan sitten tuo 110 € arvo, joka tuli vuonna 1, niin sen arvo 10% korkokannalla vuotena 0, ja siellähän se tietysti nyt on se 100 €, eli laskettiin vain korkolaskenta diskonttauslaskennassa toiseen suuntaan, jotta me saadaan tuo rahan aika-arvo, tuo korko huomioitua noissa meidän laskelmissa. Eli sen takia takaisinmaksuaikamenetelmässä on tietysti varsinkin, jos se investoinnin nettotuotot menee kovin pitkälle aikaa. Niin siinä tilanteessa tietysti meidän täytyy täytyisi vähän huomioida paremmin sitä rahan aika-arvon tilannetta. No tuossa on yksi esimerkki nyt siitä, miten tämä homma sitten pyörii. Eli tässä on nyt jälleen kerran investoinnin hankintakustannus on 100 000 €, se tehdään vuonna 0. Laskentakorkokanta, joka tässä käytetään, on 5%, ja sen jälkeen me lähdetään testaamaan, onko tämä investointi, nyt mikä äsken meillä oli jo tuolla esittelyssä, samat nettotuotot kuin äsken, sama investoinnin kustannus kuin äsken, niin onko tämä kannattava tehdä vielä siinä tilanteessa, kun me huomioidaan, että tuolle 100 tonnille olisi ollut myöskin vaihtoehtoinen käyttö, eli diskontataan tässä tilanteessa nuo nettotuotot nykyarvoon. Eli tähän nyt valmiiksi on laskettu ne diskonttaustekijät, eli ensimmäisen vuoden tuotto, niin me kerrotaan se 1 jaettuna 1 plus korkokanta, joka ilmoitettiin olevan nyt 5%, korottuna potenssiin 1. Diskonttaustekijä kaikille muillekin vuosille tehdään samalla tavalla, eli 1 jaettuna 1 plus korkokanta, korko pysyy samana, oletetaan näin, ja korotetaan sitä potenssiin vuosia mitä tulee, eli viimein sitten tuolla 5. vuoden kohdalla korotettuna potenssiin 5.
lasketaan diskonttaustekijät, mitkä tuohon on sulle laskettu, kerrotaan niille tuo nettotuotto, niin saadaan niiden tuottojen nettonykyarvo, eli se aika-arvo huomioiden, kuinka paljon se nettotuotto on. Sitten ihan yksinkertaisesti lasketaan yhteen nämä kaikki, investoinnin tekokustannus ja nettonykyarvo, mikä näillä nettotuotoilla sitten on. Huomataan, että 5% korkokannalla, vaikka rahan aika-arvo otetaan huomioon, niin tämä investointi on kannattava yrityksen tehdä. Eli nettotuotot ylittää nykyarvossaankin investoinnin hankintakustannuksen. Huomioarvostaan tässä on tietysti, ja niin kuin pääsykokeissa, mikä on usein ollut hirvittävän tärkeää, niin on hahmottaa se tilanne, että jos me sitten otetaan vähän korkeampi tuo korkokanta, niin siinä tilanteessahan myöskään, niin jos nämä nettotuotot pysyy ennallaan, niin myöskään siinä tilanteessa ei enää itse asiassa riitä nämä nettotuotot sillä tavalla, että tuo investoinnin hankintakustannus nykyarvossaan saataisiin sitten katettua, koska jos me täällä lähdettäisiin diskonttaamaan 10% korkokannalla, ei 5, vaan 10% korkokannalla, niin me huomattaisiin, että tuo nettotuottojen nykyarvo jäi sen verran pieneksi, että se ei riittäisi kuittaamaan sitä investoinnin hankintamenoa, ja siinä tilanteessa sitä investointia ei kannattaisi yrityksen sitten enää tehdä. Silloin tuo 100 tonnia kannattaisi käyttää jotenkin muuta. Yksi menetelmä, mikä tähän liittyy vielä, niin on tämmöinen niin sanottu sisäisen korkokannan menetelmä. Eli tämä on nyt se kolmas menetelmä, jonka otan tässä lyhyesti esille. Eli sisäinen korkokanta on yksinkertaisesti laskentakorko, jolla investoinnin nettonykyarvo on 0. Eli me voitaisiin oikeastaan ottaa tässä tuo äskeinen esimerkki. Tämä on vähän konstikas laskea. Ja tavallaan sitä ihan täsmällistä sisäisen korkokannan määrittelyä pääsykokeissa vähän harvemmin on ollut. Usein on riittänyt tämmöinen niin kuin haarukointi. Eli tarkoitus on löytää siinä sisäisen korkokannan menetelmässä semmoinen korko, joka toteuttaa sen, että tonne tulee 0. No me voidaan tästä päätellä jo se, että se sisäinen korkokanta näyttäisi tässä investoinnissa olevan suurempi kuin 5. Koska nythän tämä näyttää kestävän kyllä isommankin korkokannan käyttämisen täällä kuin 5. Mutta kuitenkin se sisäinen korkokanta näyttää olevan pienempi kuin 10. Koska 10% korkokannalla diskontattuna noita nettotuottoja, niin me huomataan, että me jäädään pakkaselle. Eli se on varmaan jossain siellä 7 hujakoilla on tämän investoinnin sisäinen korkokanta. Ja ne korkokanta, mikä johtaa siihen, että tuohon kun about 7 laitetaan, niin tuonne tulee siinä tilanteessa 0. En ihan tarkkaa lukua tästä nyt muista, mutta se nyt ei tässä nyt ole merkityksellistäkään idea, on se merkityksellinen. No nyt mä ajattelin, että otan tästä pikkuinen tehtävä. Elikkä mulla olisi tämmöinen pääsykoe-tyyppinen tehtävä, joka on ollutkin pääsykokeissa käytössä, pikkusen on saattanut muokata sitä, mutta joka tapauksessa idea, minkä tyyppisiä niin kuin, laskentoimien rahoituksen tehtäviä pääsykokeissa on aika tyypillisesti ollut, niin tulee sulle tässä ja pääset saman tien käyttämään noita äskeisiä tietoja myöskin sitten hyödyksi. Jos sä ei halua kokeilla tämän tekemistä, niin jos ei vielä ole laskentakynää ja paperia, käy hakemassa ja niin pistät pikkuseksi aikaa tämän videon pauselle, niin sä näet tuosta ja voit lähteä pikkuhiljaa laskeskelemaan sitä, että miten sä ton tehtävän ratkaisit. Mä kerron kyllä kohta toki sen vastauksia ja selitän ja kerrotaan sitä kautta nuo äskeiset asiat sitten myöskin vielä. Zoomaan vähän lähemmäksi ja joo, näkyy koko homma. Eli mikä pitää paikkansa. Laitan nyt pauselle niin ja sitten teet tehtävä ja sitten käyntiin. No niin, lähdetään sitten katsomaan, minkälainen ratkaisu meille tähän löytyy. Eli tuossa oli tietoja se, että meillä on 2 konevaihtoehtoa, mitä tämä yritys sitten voisi hankkia. Ja kummankin hankintakustannus näyttää olevan 130 000 euroa.
Ja sulla on valmiiksi, niin kuin aika tyypillisesti monissa pääsykokeissa on ollut, niin sulla on valmiiksi täällä kerrottu sitten, mitkä ne diskonttaustekijät on. Diskonttaustekijät on 5% ja 10% korkokannalla, koska tietysti laskemissa, kun pääsykokeissa usein on aika paljon tekemistä, niin ihan noiden niin kuin diskonttaustekijöiden mekaaninen laskeminen on aika usein sitten jätetty niin pois ihan aikaa säästääkseen, ja toki ne ei kovinkaan kiinnostuneita useimpään kouluihin olla siitä, että osaako ihminen hakata laskenta niin varmasti virheettömästi tässä tilanteessa 12 kertaa putkeen, vaan ymmärtääkö ihminen enemmänkin asiaa, mutta toki tämäkin rutiini pitää hankkia se diskonttaustekijöiden laskemiseen, koska ei nyt sanottua, että ne on aina siellä valmiina. Mutta sehän me käytiin äsken läpi ja uskon, että se on ihan ok. Jos ei, niin videoiden hyvä puoli on se, että kelaat taaksepäin ja katsot uudelleen. No niin, lähdetään testaamaan, mikä noista pitää paikkansa. Eli ykköskohta, jos kone X olisi ainoa vaihtoehto investoinniksi, eli tuo, ja käytettäisiin 5% laskentakorkokantaa, eli noita diskonttaustekijöitä, niin investointiin kannattaisi ryhtyä nettonykyarvomenetelmän pohjalta. No nyt siinä ei kyllä auta mikään muu kuin se, että me tiedetään, että 130 tonnia on tämä koneen hankintakustannus. Ja meidän täytyy vain testata se, että otetaan se kone X, eli nuo nettotuotot, ja nuo nettotuotot kerrotaan aina sen vuoden diskonttaustekijällä. Katsotaan, mikä niiden summa on, ja katsotaan tuleeko niistä 130 tonnia. Tossa mulla olisi taulukossa laskettuna sitten näitä asioita. Eli samat luvut muuten tuossa kuin alkuun, mutta mä oon tänne ottanut sen koneen X nettotuotot diskontattuna 5%, eli ratkaissut tuohon ne vuosien tuotot diskontattuna ja summannut ne tonne yhteen, jolloin me saadaan 124 500. Ja jos investoinnin hankintakustannus oli 130 000, niin me huomataan, että nuo nettotuotot koneesta X 5% korkokantatilanteessa niin ei ole riittävät, että tämä investointi olisi kannattava. Me huomataan, että investointiin ei kannata ryhtyä, eli tämä väittämä A ei pidä paikkaansa. No sitten koneen Y-sisäinen korkokanta on suurempi kuin 10%. Mikä sen tilanne on? No jotta me tämä nyt saadaan ratkaistua, niin meidän täytyisi kyllä sitä sisäistä korkokantaa toki voi lähteä ratkaisemaan, mutta sen usein käytössä olevilla laskimillakin, mitä pääsykokeissa on, niin ei välttämättä ole kovinkaan helppoa. Joten tässä kannattaa varmaan vähän sitä haarukointia, mitä äsken tarkasteltiin, niin sitten myöskin käydä läpi. Eli katsotaanpas, ja miten tämä kannattaa tehdä, niin otetaan tuo koneen Y-nettotuotot, ja kokeillaan diskontata sitä 10% korkokannalla. Ja katsotaan, miten käy. Vieläkö ne nettotuotot sitten pysyy, tai meneekö ne 130 000 yli? Tuo mä olen laskenut. Koneen Y-nettotuotot diskontattuna 10%. Niin tässä on nyt ne diskontatut arvot, ja summattuna tonne alas näkyy pikkusen huonosti, tuo vähän valskaa tuo ruutu, mutta sinne tulee joka tapauksessa summana 122 864. Eli laittaa tuohon se taululle, eli 122 864. Ja sehän tarkoittaa sitä, että jos 130 000 on investoinnin hankintakustannus, niin tämän koneen Y nettotuotot, ja sitten kun ne diskontataan 10% korkalla, saattaa nykyarvoon, niin ei ylitä 130 000, joten se tarkoittaa nyt siis sitä, että väittämä siitä, että koneen Y-sisäinen korkokanta on suurempi kuin 10%, niin ei voi pitää paikkansa. Koska jos sisäinen korkokanta tarkoittaa sitä, että me löydetään korko, jonka tilanteessa nettotuottojen nykyarvo
on yhtä suuri kuin investoinnin hankintakustannus. Eli näistä tulee diskontattuna korkokannalla 130 tonnia, joka on investoinnin hankintakustannuskin, niin sehän tarkoittaa vääjäämättä sitä, että jos 10% kokeiltiin koneen Y-nettotuottoja diskontata, niin kuin tehtiin, ja arvoksi saatiin 122 864, niin sen korkokannan, jolla diskontattuna nämä koneen Y-nettotuotot olisi 130 000, niin sen täytyy olla pienempi kuin tuo 10%. Pienempi kuin 10%. Jos me lähdetään laskemaan sitä koneen Y-diskonttaus tai korkokantailla diskontataan 10 alapuolelle, niin jossain vaiheessa me löydetään niin se kohta ja se korko, jolla tuo nettotuotot, mitä tuo investointi tuottaa, niin kasvaa 130 000. Mutta tosiaan väittämä siitä, että koneen Y-sisäinen korkokanta oli suurempi kuin 10, ei pidä paikkaa, se on pienempi kuin 10. Ja koneen X-sisäinen korkokanta on pienempi kuin 5% väittämänä, niin se varmastikin nyt pitää kyllä paikkansa. Se me oikeastaan todistettiin jo äsken, koska me äsken todennettiin, että koneen X-nettotuotot, kun diskontataan 5% korkokannalla, eli kerrotaan tuolla diskonttaustekijällä, niin me saadaan tuo 124 500, eli nyt tuo investointi, tuo kone X ei kestänyt edes 5% korkokannalla diskonttaamista, joka tarkoittaa sitä, että jos me halutaan saada koneen X tuottamat nettotuotot kasvamaan 130 000 nykyarvossaan, niin meidän täytyy edelleen pienentää sitä korkokantaa, jota se käytetään tuon 5 alapuolelle, joka tarkoittaa sitä, että sen sisäinen korkokanta täytyy olla pienempi kuin 5%. Eli koneen X-sisäinen korkokanta on pienempi kuin 5%, koska 5%, kun diskontattiin koneen X-nettotuotot, niin päästiin tilanteeseen, jossa nettotuotot nykyarvossaan ei ylitä investoinnin hankintakustannusta, jolloin tuon korkokannan, jolla me saadaan nuo nettotuotot nykyarvossaan investoinnin hankintakustannuksen, eli 130 000, täytyy olla pienempi kuin 5%. Joten 3 on selvästi oikein. No nyt näissä pääsykoekysymyksissä sitten niin on se, että nyt me tiedetään oikein vastaus. Ei meidän välttämättä tarvitse käydä enää 4 läpi. Jos hermo kestää ja olet aivan varma, että tuossa on se oikea ja pääsykoe on sen tyyppinen, että haetaan vain yhtä oikeaa vastausta, niin siinä tilanteessa sä voit lopettaa tämän tehtävän tekemisen. Toki jos aikaa riittää ja tuntuu sille, niin asia kannattaa vielä varmistaa se, että tuo 4 myöskin sitten vielä olisi väärin väittämän. Eli siinä käydään niin, että koneen X nettotuottoja niin lisätään 4. vuotena 20 tonnia, eli tonne ottaa 20 tonnia lisää. Ja sitten testataan sitä, että eli 20 tonnia 4. vuoteen lisää kuin yllä olevassa taulukossa ennakoidut, niin oliko se sen jälkeen parempi vaihtoehto investoinniksi kuin kone Y sillä 5% korkokannalla. Eli 5% diskonttauskorkokanta kummassakin, paitsi ja X vedetään 20 tonnia lisää tuonne 4. vuoteen ja katsotaan miten käy. Eli siellä on 4. vuoteen, kuten huomaat, tämän taulukkoon on laittanut, niin mä oon lisännyt tuonne 4. vuoteen tuohon koneeseen X. Nyt sen koneeseen X 4. vuoteen lisännyt sen 20 tonnia tuottoja ja diskontanut edelleenkin kaikki sillä 5% korkokannalla, eli kertonut ne tuotot edelleenkin tuolla 5%. No tuloksena siitä on se, että nyt näkyy jälleen pikkusen tuossa huonosti tuo lopputulos, mutta se lopputuloksen puuttuminen nyt ei niin kauhean vakavaa, käyttää aputaulua. Niin koneen X nettotuotot sitten kohdassa 4, 20 tonnia lisättiin 4. vuoteen, diskontataan 5% korkokannalla, niin on 140 954. No toisaalta sitten kun se koneen Y-tuotot, jotka pidettiin siihen alkuperäiseen tehtävään nähden muuttumattomana, niin diskontataan
diskontataan nuo tietysti, nuo 5% korkokannalla, niin me saadaan siitä tulokseksi sitten 142 800, joten me huomataan, että vaikka annettiin tuolle koneelle X pikkusen vielä vetoapua, lisättiin 20 tonnia tuon 4. vuoden tuottoihin niin rahaa, niin siinäkin tilanteessa niin kuitenkin niin kone X on huonompi vaihtoehto kuin kone Y, eli tuo väittämä 4 sitä myöten on sitten myöskin väärä. Sekin tuli todistettua. Asia, mitä ei välttämättä tosiaan tarvinnut tehdä, mutta jos aikaa on ja tuntuu epävarmaksi, niin totta kai siinä tilanteessa varmistaminen ei ole ollenkaan huono idea, koska kyllä tietysti harmittaa, jos huolimattomuusvirheistä sitten miinuspisteitä alkaa ottamaan. Mutta hei, tämmöinen pikkuinen katsaus tuohon laskentatoimien rahoituksen maailmaan, mitä siellä on. Ja yksi semmoinen mielenkiintoinen osa-alue, näitähän toki riittää, ja ei muuta kuin tervetuloa vaan paljon kurssille, katsotaan loputkin mielenkiintoiset osa-alueet siellä sitten yhdessä vielä läpi. Tervetuloa ja kiitoksia.